Winter muuttaa tarinaa eteenpäin. Episode kolmosesta. Viimeksi oltiin kantaas Gweniä lentokoneelta tuonne seuratalolle ja nyt ollaan seuratalolla. Katsotaan mikä on seuraava tehtävä. Isä Thomas kertoo meille. Myräkkä. Alright. Mä muuten vissi jotakin kamoja ajettiin tuolta ulkoa kylmästä näille selviytyjille. Tässä on tulossa joku talvimyrsky. Katsotaan tosta ihan tarkalleen mikä on tehtävä. Aseta tarvikkeita seuratalon keittiön varastokaappiin. Antisepti. Naavaside. Okei, tässä ei ole pelkästään ruokia, vaan tässä pitää etsiä ihan tommosia varusteita. Kerosiiniakin pitää etsiä, antibiootteja. Merkintäpistooli. Aha. No mulla on merkintäpistooli, mä voisin heittää sen sinne. Se on jo. Mulla on revolveri sitten aseena. Joo. Täällä on kolme kaifaria vielä hukassa. Täytyy hakea ne. Okei. Voitais tutkia tää paikka läpi, koska mä en tutkinut tätä vielä. Katsotaan löytyykö tuolta niitä varusteita, mitä tässä tehtävässä tarvii. Mä jätän niitä tänne jo, niin sitten ei mene niin paljon. Ei ole niin paljon kuormaa mukana, kun lähdetään tuonne seikkailemaan. Palonestettä. Hyvä. Saadaan nopeammin tulet aikaiseksi. Oli tossa tänään itse tuolla selviytymässä, oli vähän kylmä päivä. Oli yksi semmonen keikka, että piti saada kuvattua nuotiota talvisessa ympäristössä yhdelle asiakkaalle ja kahvipurkki, tee. Se vähän feilas, koska mä en saanut tulta aikaiseksi tuolla. Ei ollut siellä nuotiopaikalla puita ollenkaan ja sitten mulla ei ollut puita mukana tietenkään ja piti sitten jotakin luonnonpuita vähän heittää, mutta ne oli vissiin vähän märkiä tai ne oli jäätynyt. Varmaan sisältäkin ihan pumpi jäässä, niin eipä ne hirveästi palannut. Puolesta tuntia siinä meni, kun yritin värkätä sen kanssa. Kyllä se nyt tuli palo, mutta ei silleen, että sitä olisi jotenkin nuotilta saanut kuvattua. Sitten tuli vielä vetolaatikoita. Ei ole hirveästi löytynyt tästä ruokaa. Vähän pieni pettymys. Puukko. Mulla on improvisoitu puukko, niin ehkä me voidaan vaihtaa nyt vähän parempaan, koska mun mielestä toi on parempi. Tai mä en tiedä, onko niillä mitään eroa edes oikeastaan. Tää on ihan hyvässä kunnossa. Mulla oli jossakin kuin improvisoitu puukko. Tossa. 6-4. Mä veikkaan, että se on ehkä huonompi. Mulla on näköjään hiiltä täällä. Aseta tarvikkeita seuraavan talon keittiön varastokaappiin. Varastokaappi. Tässä on varastokaappi. Tänne pitää heittää. Mä en tiedä, pitäisikö heittää Mulla on yksi tämmönen vaan. Mä tarvitsen ehkä itse jossain vaiheessa. Mutta antibiootteja mulla on aika paljon. Niin voi heittää 4. Tapahtuuko? Ei toi muuttunut toi mittari jostain syystä. Sitten kaloreita. Mä jätän tämmösiä huonossa kunnossa olevia. Okei, nyt ne päivitty. 4/8 antibiootteja. Sitten kaloreita pitää saada 600 tonnia. Nyt on tonni. Oliko polttopuuta? Voisi heittää tätä hiiltä. 1,5 kiloa. Ei. Mitäs muuta? Tässä on huonossa kunnossa oleva koiran ruoka. Mä annan noille selviytyjille huonoa ruokaa. Huonossa kunnossa olevaa ruokaa ja koiran ruokaa. Sitten no annetaan niille jotakin herkkuakin, että lentokoneen muonaa vähän. Ei vitti ihan kaikkia antaa, koska mäkin tarvin ruokaa. No ehkä vielä yksi. Merkintäpistooli. No se löytyy sieltä lentokoneelta, niin heitäs se. Mulla ei vaan niitä patruunoita enää. Mä ammuin ne kaikki sen yhdessä kohtaa. Se on vähän huono juttu. Tää löytää niitä jostakin. Tässä mä puistaa mun revolveri, se on puolisvälis toi kunto. Mä vittin rikkoa sitäkin. Siinä taisi olla kaikki, mitä mä voin tuohon heittää. Kerosiini, oliko sitä? Ei ollut. Sille tarpeetakaan ei oo, sitä voisi tehdä.
Mulla ei ollenkaan siteitä. Se on vähän huono. Omalta kannalta. Joo. Mutta lähtee tuonne seikkoille, mutta nyt on kyllä yö. Mä voisin ottaa mennä takaa ääreen tähän takavaloon. Huolaa itteni syömällä. Ja mutta vaikka vähän jynstää tuota revolveria parempaan kuntoon, että se ei mene rikki. Se olisi ikävää, jos se menisi rikki. Tässä toiminnot puhdista. Se ei mene kauaa. Voitais puhdistaa sitä vaikka tuutti, eli 5 kertaa. Long Dark on hyvä peli, niin on. Se ehkä 3% vielä vähän. Noi. 81. Katsotaan paljon taas suden vuotoon. 31%, okei, okay, joo. Se oli 18%, kun mä heitin sen tuohon. Nukutaan aamu asti. Kyllä mä ajattelin perjantaina. Tuolla oli, lentokoneella oli näitä lentomuonia vielä aika paljon, niin mä mennä sinne lentokoneelle. Voitais eka tehdä se tehtävä ja sitten etsiä ne elonjäänet, että se elonjäänet saa siellä kylmässä odottaa. Tärkeysjärjestyksen asiat. Hetkinen. Tänään on ilmestynyt tällainen. Tää mun mielestä ei ollut tässä aikaisemmin. Aha, täällä on nuus tämmönen. Tämä oli kiva yllätys. Mä vien noin 4 patruunaa tonne, niin mä en itse ammun niitä. Niin on toi hoidettu. Puolet näistä. Noin. Hetkinen. Miksi toi merkintäpistooli meni pois tuolta? Oh, ei voi käyttää. Asetta ei voi ottaa sisään kirkossa. Käy järkeä. Poistutaan täältä. Okei. Okay. Tulee ihan varmasti susia heti kun pääsee ulos. Voi mennä tuohon lämmittelee. Ei lämmitä, just. Mulla olisi jouskarikin nyt. Tuossa on näköjään kans tommonen kylä. Sieltä vois kans kattoo niitä kamoja, mutta me et tiekä sitä ruokaa, kun sitä on... Mä tiedät, että sitä on aika paljon tuolla lentokoneen luona. Tänään oli nätti päivä ulkona. Mä olin 4 tuntia olin tuolla seikkailemassa taas. Se oli hauskaa. Mä pelaan pleikkarilla. Mä en pysty käyttää pöytäkoneen mikkiä, sitä ei saa liitettyä tähän. Eli mulla on headsetti. Tuossa oli viimeksi karhu tässä kohtaa, pitää katsoa, että se ei tuu vastaan täällä uudestaan. Se ei hyökännyt mun kimppuun, pääsin se ohi. Tuossa on joku kaivos. Hyvällä mielikuvituksella voisin kuvitella, että se on hiilikaivos ja siellä olisi hiiltä. Eli ei nyt tarvi ehkä mennä vielä sinne. Mulla menee ihan hyvin. Oli hyvä päivä tänään. Vaikka meni vähän pilalle toi työhommeli, mutta sai olla luonnos. Oli ihan rentoa. Tuosta tuli se karhu, käveli tänne päin. Mulla on sellainen pieni aavistus, että se saattaa pyöriä tässä lähialueella. Hyvin vitsi, mä säikärin, että se oli auto. Katoin, että se auto oli karhu. Vähän tämmönen harmaa keli. Sumua. Aha, susi. Noin noita... Kalliovuoren susuja. Vittu, kun on vaikea tähdätä pleikkarille. Mä menin yksi panos turhaa, koska vaan oli aikasi liian kaukaa. Huti. Aika vähän lähtenyt tästä palkista. Pahas vaiheessa aselataaminen. Jos mä asuisin, niin mä saisin vähän peloteltua niitä enemmän. Onneksi mä puistin tän revolverin, koska tää olisi aika huonossa kunnossa tämän jälkeen.
Tuu. Se oli siinä. Se lähti pois. Tässä on se, semmonen huono juttu, että jos me tuhlaa aikaa tässä, niin mä pelkään, että suuret tulee uudestaan, mitä mä en halua. Mä teen tämmösen jutun, että mä teen tähän nuotio ja mä hyödynnän tän. Tää on vähän tikkuja lisää tuolta. Ei kauan kestä toi. Mikäs toi talon raunio? Onko siinä puuta? Se on metsästä puhujen säilytyslaatikko. Go! Energiajuoma. Merkkivalo. Ihan hyvä. Hyvä boksi. Katsotaan tosta repiä tikkuja. Otetaan tästä muutamat tikut, niin saan tarpeeksi pitkään toi tuoli pysymään hengessä. Tunti. Sitten lihaa voisi ottaa. Mikäs tää on tää palottele? Valitse hyödynnettävä määrä. Mä en tiedä mitä toi meinaa. Talja, osia jees. Suoli. Mennään jo kauan aikaa. Ois vähän... No, en mä ehkä tarvii lihaa. Mulla ruokaa siellä odottaa mua. Niin otetaan tosta noi suolet ja nahat. Mä haluun craftata jossain vaiheessa. Hyvä. Se meni putkeen. Noniin, tuli aika nopeasti. Tätä mä vähän ajattelin. Tää ei oo hirveen kivaa. Mennäs selkä seinää vasten, niin ei tuu ainakaan selästä kukaan. Tää aika paakua sumusta, niin näitä ei näe hirveen. Lähe tai kaukaa ei näe näitä. Susia. Ei oo ihan sama aimi kuin tuossa Hunterissa, koska pelaan breakkarilla ja tää on vähän tämmöstä sääläämistä. Mä oon samalla muuten kävellä varmaan eteenpäin. No, justiinsa pysähty. Mutta pitäis mäkeä osua, koska toi... Mä tuulan panoksia tosi paljon, jos mä vaan räiskin. Eli koitetaan tiputtaa yksi. Ai ai, sä kerkis tekee suuri mustelma. Ei lähtenyt hirveesti tuota palkista mitään, mä kerkeen ladata aseen nyt. Juostaan samalla. Varmaan fiksua liikkua samalla kun menee. Ai mun ehkä pakko tuota, tuli mieleen. Missä täällä on? Merkkivalolla. Ei vittu kaikkia panoksia tuhlata. Mä ajattelin jossain vaiheessa tehdä joku spekulaatiovideo, mitä mappeja saattaa tulla, mutta siellä menee jonkun verran aikaa, niin mä en tiedä milloin mä kerkeisin tehdä semmoisen. Ei nyt ole ihan ykkösenä listassa semmoisen tekemisen, mutta ehkä joskus saatan tehdä. Has! Sieltä tulee uudet. Oho. Se säikähti onneksi. Ota se nyt. Okei, mä menin niinku yhdestä kombatista seuraavaan kombattiin. Mielenkiintoista. Oh-oh. Oi vitsi. Ei oo hirveästi lähtenyt tuota pois. Ennen kuin noi säikähtäis ollenkaan. Mitäs mä menen tommoseen autoon sisälle? Lähtääks ne sitten pois? Ei. Mä kerkeen lukee viestit täällä turvassa. Joo, onneksi mä kannoin sen ihmisen ja tota... turvaan, niin ei tarvi enää kantaa. Eiku niin. Oho, tässä sitä selviytyy ja lisää pitää kantaa. Eli kiva on tiedossa siis. Okei. Okay. Oi ei. Selvästikään lähde pois.
Ei uskalla tulla, kun tuossa on toi merkkivalo. Oi, oi, oi. Paitsi toiselta puolelta. Ei vitsi, tää näyttää kyllä aika toivottomalta. Kerkeekö tutkia? Okei, okay. No tosta on selvästikin apua tosta merkkivalosta, ne ei tuu tänne. Nyt osu. Ei vaan säikähtänyt siitä. Pitää tappaa näköjään. Ei. Ei oo hirveästi enää panoksia. Jaha, se jäi jumiin. Nythän me saan tapettua se. Voidaanko kyllä jouskaria ekaa kertaa? Aha, ykkösen lähtee. Tästä... Siitä jouskarilla, mutta se jäi jumiin. Sama se nuole. Sai. Okei, mukaan pitää kampua nuolella näitä. En rupee hyödyntää. Mitä tuossa on vieläkin joku enkka? Eiku taas edellinen? Niin, niin, joo, joo. Okei. Huhhuh, jouskari pelasti. 4 kutia enää. Joo, The Long Dark on peli. Mä pelaan pleikkarilla, mulla on headset, mulla on eri mikki sen takia. Okei. Okay. Mä voin antaa vinkkejä. Täällä juoksee joku susi. Mut se ei oo aggressiivinen. Selvä homma. Missäs me ollaan? Vielä lentokoneella. Okei, okay, elikkä matkalaukkuja ei tutkita, niissä on vaan vaatteita täällä jossakin. Otetaan näitä, koska vaikka ne olisi huonossa kunnossa, niin niitä voi antaa sille tyypille. Tai siis sinne varastoon. Nää on tutkittu kaikki. Mä olin jossakin joku pino tässä niitä. Näitten takia mä tulin tänne. Mitä oli? Vinkkejä. Ai vinkkejä mihin? Ai Hunteriin vai? Ei kun niin, tohon YouTube-videoiden tekemiseen. Juu. Suosittelen melkein tekemään yhdestä pelistä. Vaan riippuu mitä haluaa. Ennenkään kannata liikaa katsoa mitä tilaajamääriä tai mitä aluksi. Se syö motivaatio, jos rupeaa katsoa, että paljonko on tilaa ja paljonko niitä tulee. Wow, mihin sen tippuu. Sitten, onko täällä mitään täällä päin? Tuolla on joku kaifari. Se olisi melkein aika järkevä käydä hakea se tuolta. Se ei ole kaukana. Kai mä pystyn sen sieltä noukkimaan. Se ei ole niin ylisaturoitunut. Sitten tarvii puuta. Tässä on puuta. Kerosiinia. Tuota tarvii. Aika randomi, että sit oli tossa kylpyammeessa. Mä en nähnyt tota aikaisemmin. Hyvä. Okei, sit pitää mennä tuolta sillan kautta. Pitää olla yötä jossakin paikassa. Ei pääse tota takaisin näillä palkeilla. Mulla enkkaa puolet ja muut palket alkaa olla tippumaan. Tää on mielenkiintoinen. Tää on ensimmäinen tehtävä, mitä mä en ole koskaan pelannut tässä pelissä. Mä en tiedä yhtään, mitä tästä tulee tapahtuu. Mikä on hyvä. Se on parasta peleissä. Tuota täällä ei tunta susiaa. Justi kun sanoi. Ei saakeli. Kannatti mennä jinksaamaan. Tässä menee varmaan stamina, joo. Kato! Nice! Sehän meni tippu ykkösellä. Ja mä vielä osui. Okei, okay, jouskari aika hyvä. Joo, sun kuva on Daryl. Okei. Okay.
Susi, joka vähän eksy. Juoksee pakoon. Korppi kertoo, että täällä on susia. Tuolla on joku tyyppi. Oliko se merkeltä pistooli? Mitäs mä kerin lukea kunnolla? Tässä vai? Tässä on sudet. Kyllä tossa... Tossa olikin tämmönen peura kauris. Tässä kun te ampua. Nonne. Taas mennä. Jaha! Okei, sieltä tuli... Joku ampui tuota takaisin merkintöpistoolin, mutta mennä sinne siis. Tässä pitää hoidella nämä suuret. Täällä on aika hyvin. Jaha. Oh, pluti. Mulla on vaan 3 nuolta. Jes, mä sain sen. Onneks tää katki? 2 nuolta. Vai 3 nuolta. Pitäis tehdä lisää tätä nuolia, mutta ei ole materiaalia niihin. Okei, täältä päin tuli se merkintöpistoolin laukaus. Tässä valmistaa iso nippu näitä nuolia, mutta se ei ole niin helppoa tässä pelissä. Mutta näköjään ehkä tätä jouskaria kannattaa tota. Tää vissiin tivuttaa vähän paremmin noita susia kuin revolveri, niin tätä kannattaa käyttää. Niin mitä etsii se varmaan. Tässä oli joku tämmönen alue. Joo. Okei. Okay. Täältä kuuluu ääni. Ja jousipuissa se on yksi parhaista aseista. No se on vaikuttanut kyllä tähän mennessä parhaalta, mitä on ollut. Ja ekaa kertaa siis täällä käyttää jousipyssyä. Tässä ei teillä ole crossbowta, mikä on sääli. Se on kans siisti ase. Tykkään peleissä kyllä käyttää tällaisia crossbowta ja jouskareita, koska ne yleensä tekee paljon damakeena semmosia one shot aseita. Mä tykkään semmosista. Onks tuolla joku? Ei se varmaan oksa. Ja se varmaan... Mä varmaan kuulen sen, jos se on lähellä. Onkohan se täällä? Tää vaikuttaa semmoista paikalta, missä se voisi olla. Sieltä tulee savua. No niin, se on varmaan täällä. Okei, se käy järkeä, että se ei ole ihan jäässä. Että se on kuitenkin niinku tehnyt nuotio. Pain killers. Okei, saatiin vähän lisää noita. Ja mä voisin käyttää nyt tätä. Tää vaihtaa sitten sitä mukaan, että mitä tota... Paljonko panoksia on. Tässä on semmonen hyvä juttu, että tässä on ikuinen nuotio, eli tää kannattaa käyttää hyödyksi. Jos mulla on... tilaa... Voisin ottaa vähän tikkuja tästä. Niin mä tota... Mulla on puuta sitten. Vare! Okei. Okay. Vare täällä. Mitä mä tekisin? Onko tässä yö tulossa? No ei oikeastaan... Oliko mulla sudenlihaa? Ei ollut sudenlihaa. Mä voisin syödä ja juoda. Mä en ehkä nukuttais vielä kuitenkaan. Pitää vähän kuuluttaa näitä lentomuonia. Kaikkea ei voi viedä. Pitää olla itse hyvässä kunnossa, että voi pelastaa noita eloinjääneitä. Nää on näköjään joku vähän huonommassa kunnossa, koska näistä saa niin paljon kaloreita. Tai niissä on vähemmän ruokaa. Mutta tossa melkein metsästää varmaan, että mä saisin sitä lihaa ja ruokaa. Pitää varmaan heittää vähän vettä sillä. Joo. 0,5 litraa. There. That should be better.
Onkohan mulla vettä tarpeeksi? Ei oo, pitää tehdä vähän vettä lisää. Mitä tälle voi tehdä? Se voi varmaan... Okei, sitä saa nuolempää ja kaksi varikseen sulkaa. Se on ihan hyvä. Hyvä hyödyntää. Eli mun pitää se vissiin kertaa näitä, jos mä löydän tämmösiä nuolia, niin voisin hyödyntää niitä, niin mä saan niistä niitä tarvikkeita. Kolme nuolta on ja... tämä yritin tehdä, mä halusin puhistaa revolveria nopeasti. Pikkasen. Käytetään kaikki nää tästä pikku aikaikkunat hyödyksi. Mä en aio päästä tuota revolveria huonoon kuntoon, koska mulla meni se kivääri rikki ja mä en halua samaa kohtaloa tälle aseelle. Okei, okay, ne halus näköjään tuota hyödyntää tätä mekaniikkaa, että kannetaan näitä elon jääneitä, koska tässä olisi aikaisemmassa jaksossa se Gwenin kantaminen tonne. Ja nyt tehdään sama kolmelle eri henkilölle. Kiva. Tosi hauskaa. Mutta mikä siinä, jos pitää auttaa. Tämmönen keli oli tänään. Ihan saakeli hieno. Toi on tossa aika lähellä toi tommonen maaseutu, maatila. Mä voisin käydä siellä. Siellä on kamaa. Sitten mä saan nukuttua siellä. Katsotaan montako mä saan tänään poimittua. Edessä kukkulalla on joku radiomasto. Ei. Ei. Okei, okay, mä ymmärrän miksi.